aika paljon paikalla, ei oo kiire. Kuva sitä viivaa myöten, mutta vaan. No, kuitenkin jäi tähän rintaan. Joo. Itse niinku näkee noin, se on ihan hyvä, joo. Mutta älä potki taakse, pota eteenpäin enemmän. Noin. Joo, nyt lanki on vaan eteen, hyvä. Sitten rentouta, se on hyvä. Joo. Pikkuisen pyöritä käsiä vähän enemmän, se menee. Joo, eteenpäin. Joo. Joo. Joo, siinä lantio vaan eteenpäin. Nyt vähän istut tässä. Nyt vähän nostaa.